Very good evening for everybody. Oikein hyvää iltaa kaikille. And warmly welcome again into our Ask project and tonight's meditation. Sydämellisesti tervetuloa tämän iltaiseen mietiskelyyn ja Ask-projektiimme. We had already in the morning a webinar where Michael was going through many details and technical things. Tänä aamuna meillä oli tuo webinaari, jossa Michael meni näitä teknisiä asioita ja monta yksityiskohtaa läpi. So we don't at the moment read anything, we just go into the meditation itself directly. Ja me emme nyt lue mitään uutta tekstiä, vaan menemme tähän tekstiin suoraan. So let us all start by breathing white light few times in our own rhythm. Aloitamme hengittämällä valkoista valoa muutaman kerran. And then inaudibly sound Om 3 times through your 3 lower bodies. Ja sitten äänettömästi lausu Om 3 alemman kehosi kautta. And then we have we form a triangle of light. This is a kind of alignment what Master DK is asking us to do every morning. Ja tässä on seuraavana eräänlainen virittäytyminen, jonka mestari DK pyytää tekemään joka aamu. So we rest quietly back in our chair. Lepäämme, nojaamme hiljaa taaksepäin tuolillamme. Closing our eyes and link up with your soul and then with Master DK, your friend. Sulle silmät, virittäydy ylös sieluusi ja sitten mestari DK:hon ystäväsi. And thus we create a triangle of light between your soul, your head center, and with Master DK. Ja täten muodostamme valon kolmion sielumme, pääkeskuksemme ja mestari DK:n välillä. Fix and hold this triangle firmly in your consciousness. Kiinnitä ja ylläpidä tätä kolmiota vakaasti tietoisuudessasi. Through the power of the creative imagination, luovan mielikuvituksen voimalla. Now see this triangle as a solid triangle of light and not just as an outline. Näe nyt tuo kolmio täysinäisenä valon kolmiona eikä pelkästään ääriviivoina. Visualize the base of the triangle on the mental plane. Visualisoi kolmion kanta mentaalitasolle. Where Master DK works and where dwells and works your soul. Jossa mestari DK työskentelee ja jossa sielusi yhtä lailla tekee työtään.
and then the lower point or apex touching the top of your head. Ja nyt tuo kolmion kärki, alempi piste, koskettaa päälakeasi. And now see pouring down via the triangle a stream of light. Ja nyt näet tuon kolmion kärjen kautta laskeutuva valon virtaus. Golden in color and not white. Väriltään kultaisena, ei valkoisena. More like light orange. Enemmänkin vaalean oranssisena. See it flooding your whole body. Ja näe sen täyttävän koko kehosi. Now when you have visualized this as perfectly as possible, then rest back in that light. Kun olet visualisoinut tämän niin täydellisesti kuin mahdollista, lepää tässä valossa. And bathe in it, as you would bathe in the waters of the sea. Ja kylve siinä, kuten kylpisit meren vesissä. See it permeating every part of your physical equipment. Näe sen läpäisevän fyysisen käyttövälineesi, jokainen osa. Let it do its work without you having any definite ideas as to what should be accomplished. Anna sen tehdä työnsä ilman, että sinulla on mitään määrättyä ajatusta, mitä tulisi saavuttaa. The rest of the activity, it is the hands of Master DK, and you can safely leave it to him. Loppuosa toiminnasta on mestari DK:n käsissä ja voit turvallisesti jättää sen hänelle. This exercise will aid you in handling your life problem and your service. Tämä harjoitus auttaa sinua käsittelemään elämäsi ongelmaa ja palvelemistasi. Until such time as you enter into that light, wherein consciousness awakens, free from the bonds of flesh.
siihen asti kunnes astut siihen valon, jossa tietoisuutesi herää vapaana lihan kaaleista. The blessing of your co-disciples is upon you and yours on them. Kanssaoppilaittesi siunaus lepää ylläsi ja sinun heidän yllään. Now, after we have reached a poised stage, kun nyt olemme saavuttaneet tyyneyden tilan, holding the consciousness steadily in the mind and not just in the head, ylläpidämme tietoisuutemme vakaasti mielissämme, emmekä vain päässämme. Contact the spiritual triplicity, which is that which hovers over the square and radiates the energy of light into this waiting field of active thought. Ota nyt kontakti henkiseen kolminaisuuteesi. Se on tuo, joka leijailee neliön yläpuolella ja säteilee valon energia aktiivisen ajatuksen odottavaan kenttään. Mantra of the will. In the center of the will of God I stand. Naught shall deflect my will from his. Jumalan tahdon keskuksessa minä seison, mikään ei minua isäni tahdosta erota. I implement that will by love. I turn towards the field of service. Minä istutan tuon tahdon rakkaudella, kohti palvelun kenttää minä käännyn. I, the triangle divine, work out that will. Within the square and serve my fellow men. Minä jumalallinen kolmio toteutan tuon tahdon neliön sisällä ja kanssaihmisiäni palvellen. Focus on your triangle or triangles. Keskittäydy omaan tai omiin kolmioihisi. And start with the premise that energy follows thought. Aloita perustelulla, että energia seuraa ajatusta. Let us call upon our triangle group members by name with love. Kutsukaamme nyt rakkaudella nimeltä kolmioryhmän jäseniämme. We keep 3 minutes silence to sound the names silently or aloud. Pidämme 3 minuutin hiljaisuuden lausuaksemme nimet joko hiljaisuudessa tai ääneen.
Visualize the flow of love and goodwill passing between the members of your triangle or triangles. Visualisoi rakkauden ja hyvän tahdon virta kolmiosi tai kolmioittesi jäsenten välillä. Feel the second ray energy and how it changes the square-like etheric field. Ja tunnista tämä toisen säteen energia ja kuinka se muuttaa neliömäistä eteeristä kenttää. Spiritual light. Visualize now the flow of spiritual light. Visualisoi nyt henkisen valon virta, passing between the members of your triangle or triangles. Kolmiosi tai kolmioittesi jäsenten välillä, descending from one of the Buddhas of activity, joka virtaa yhden aktiivisuuden Buddhan kautta. Recognize this light of illumination. Huomioi tämä valaistumisen valo. And realize, when the eye is opened, all is illumined. Ja oivalla, kun silmä on avautunut, kaikki on valaistunut. See how it brings light into the square-like etheric field. Näe kuinka se tuo valon neliömäiseen eteeriseen kenttään. Be aware how triangles every time become etherically more living when you contact with your triangle members. Ole tietoinen kuinka kolmiosi tulevat joka kerta eteerisesti elävämmäksi, kun otat yhteyden kolmion jäseniisi. Link your triangle or triangles to the global network of golden triangles. Yhdistä mielessäsi kolmiosi kultaisten kolmioiden globaaliseen verkostoon. We realize that the network of triangles is under the eye of the great Shambhalic triangle, the three Buddhas of activity in Shambhala. Me huomioimme, että kolmioiden verkosto on suuren Shambhalaisen kolmion, kolmen aktiivisuuden Buddhan silmien alla Shambhalassa. We know that in times of emergency, within humanity or upon the planet, the Buddhas of activity can energize the triangles network for protective purposes. Tiedämme, että hätätilan vallitessa ihmiskunnassa tai planeetallamme aktiivisuuden buddhat voivat energisoida kolmioiden verkostoa suojelutarkoituksessa. And let us ponder on what this fact means for our triangle work. Pohdiskele nyt hetken aikaa, mitä tämä tosiasia tarkoittaa kolmiotyöskentelyssäsi.
And we attempt to recognize this living connection with our triangles, with the network of global triangles, and with the 3 Buddhas of activity in Shambhala. Pyrimme tunnistamaan tämän elävän yhteyden kolmioittemme, globaalisen kolmioiden verkoston ja Shambhalan 3 aktiivisuuden Buddhan kanssa. From race and initiation, the triangles of light and of goodwill are essentially invocative. Hyvän tahdon ja valon kolmiot ovat pohjimmiltaan kutsuvia. They constitute the ABC of the coming science of invocation. Ne muodostavat invokaatioiden tulevan tieteen ABCn. Their strength is dependent upon the depth of feeling in the one case. Yhdessä tapauksessa niiden vahvuus koostuu tunteen syvyydestä and the strength of the will in the other, ja toisessa taas tahdon syvyydestä, with which they are created, josta ne ovat muodostuneet. Let our spiritual invocation to be heard on high, and let us sound the great invocation. Antakaamme henkisen kutsumme kuulua korkeuksissa ja lausukaamme suuri invokaatio.
Let us see the global network of golden triangles covering the entire planet. Nähkäämme kultaisten kolmioiden globaali verkosto kattavan koko planeetan. Endeavor to realize the factual nature of this great living spiritual organism. Pyri oivaltamaan tämän suuren todellisen elämänhenkisen organismin luonne. It constantly substance and underlies the world affairs. Se jatkuvasti seuraa maailman toimien alla ja sen tukena. See it as a growing vital reality of such life and potency that it can break through or break up all limiting outer cleavages, and by the very force of its interior life eventually externalize itself. Näe se kasvavana vitaalisena tosiasiana, sellaisena elämänä ja potentiaalina, joka voi särkeä kaikki ulkoiset erillisyydet ja sisäisen elämänsä voimasta lopulta saattaa itsensä ilmestymään ulkoisella tasolla. Attempt to see Earth as a sacred planet and humanity redeemed. Pyri näkemään maa pyhänä planeettana ja ihmiskunta vapautettuna. Let us sound the sacred word Om 3 times. Lausukaamme nyt pyhä sana Om 3. Sustain circulation of love and light flowing through your triangles. Ylläpidä rakkauden ja valon virtausta kolmiosi tai kolmioittesi kautta. Thank you, dearest friends, for your participation and for your presence. Kiitämme jälleen, rakkaat ystävät, osallistumisestanne ja läsnäolostanne. We will meet again tomorrow at the same time. Ja huomenna tapaamme jälleen tähän samaan aikaan. So it is now at 6 p.m. GMT, eli se on kello 20. And we wish you a beautiful day and good night for Europe. Ja toivotamme kaikille muualle maailmassa oikein hyvää päivää ja täällä meillä Euroopassa niin hyvää yötä. Namaste from Finland.